Tosiaan nämä on Hannele Kekman-Koivuniemi, joka on meidän tietopalvelupäällikkö, niin hänen diansa, ja varmaan puhun nämä aika nopeasti nyt läpi, mutta toki mielellään vastailee sitten kysymyksiin. Tämä Aila on tosiaan tämä meidän lippulaiva, ja Hannele tykkää aina sanoa, että me välitämme, ja siksi välitämme dataa ja välitämme muutenkin, niin siksi tämä logo tässä ja slogan on, että I love Aila, että toivottavasti tekin rakastatte sitä, me rakastamme. Tietoarkistosta otettiin luokkakuva just ennen jouluun, niin sitä on nyt käytetty tässä, että tässä näkyy, että tällaiset ihmiset palvelee, ja en tiedä, pystynkö mä osoittamaan, mutta Hannele on täällä. Eli toi noin. Jos otatte aineistopalvelun yhteyttä, niin aika usein Hannele vastaa, tai sitten tässä eturivissä Seppo vastaa Ailaan liittyviin kysymyksiin ja tutkijoiden muihin kysymyksiin. Ja on muitakin, mutta eivät tottainu. Ja siellä takana tuolla on Jarkko, joka on meillä kvalitatiivisten aineistopalveluun ja muuhun vastaa. Ja aina välillä muutkin. Arja Kuulaluumi, jos ette ole häntä tavannut, niin on siinä. Ja Arjahan meillä noista tietosuoja-asioista ja etiikasta ja sen tyyppisistä, niin tietää, on varmaan ihan Suomen parhaita asiantuntijoita, jollei paras, niin näissä. Tämä on tämä sama slaidi, joka oli mulla tuossa äsken tuossa yleisesittelyssä, mutta tästä näkyy, että tämän Aila-portaalin kautta, kun menee aineistoja, niin opiskeluun menee lähes puolet. Se on tuo turkoosin värinen vaaleasininen vasenpuolisko, tuo menee niin opiskelijoiden käyttöön ja opiskelijoiden latauksiin, mutta sitten prograduihin menee tuo violetti osuus. Tutkimukseen menee se tummemman sininen, missä tuo käsikin on tällä hetkellä. Niin aika iso siivu sinnekin, ja loput on sitten muita asioita. Esimerkiksi ihan alkuperäiset tutkijat pyytää meiltä välillä niitä aineistoja, että kun ei ole omaa kopiota enää tallessa, niin sitten saa meiltä sen arkistoidun version. Ja tuosta mä puhuinkin jo tuosta arkiston tallennettujen aineistojen lukumäärän kehityksestä. Tällä hetkellä meillä on yli 1200 tutkimusaineistoa siellä portaalissa. Et siellä on kyllä varaa valita, että mitä aineistoa haluaisi käyttää, ja jos miettii opiskelijoita tai muita, niin eri teemoja on aika paljon. Mä toin noin luntaan täältä Hannele muistiinpanoista, niin että viime vuonna niitä aineistojen latauksia oli lähes 1000 kertaa enemmän kuin toissa vuonna, eli tämä Ailan käyttö koko ajan vakiintuu ja lisääntyy. Ja vuoden 2015 aikana me käsiteltiin 1900 käyttölupahakemusta, ja jatkokäyttöön meni sitten niitä aineistoja tuommoinen 2300, että niitä menee tietenkin enemmän kuin mitä käyttölupahakemuksia on, koska monet tutkijat käyttää enemmän kuin yhtä aineista. Rekisteröityneitä käyttäjiä viime vuoden lopussa oli 800, kaksi kappaletta. Ja sitten siellä on muutamia vapaasti ladattavia aineistoja, joiden käyttäjämäärästä meillä ei tietenkään ihan suoraa käsitystä ole. Ja eniten suositu aineisto oli tämmöinen Tatu Vanhasen demokratisoitumisen mittarit 1810-2012 data. Että varmaan monet on kuullut Tatu Vanhasesta, ja sitä hän on kerännyt merkittävät aineistot, että todella hyvin dokumentoinut, että mitä aineistoja hän on kerännyt ja mitä ne numerot tarkoittaa. Ja tämä on niin kuin ihan meidän suosituin aineisto, ja se on ihan vapaasti saatavilla, sitä varten ei tarvitse rekisteröityä asiakkaaksi. Kvalitatiivisista aineistoista suositun oli tämmöinen arkipäivän kokemuksia köyhyydestä seuranta-aineisto vuodelta 2012. Mutta noin yleisesti ottaen tämä jakautuu, että jos meillä on siellä se 1200 aineistoa, niin viime vuoden aikana tilattiin niistä edes kerran niin 511 aineistoa. Eli vähän vajaa puolta aineistoista tilattiin edes kerran, ja se on kyllä mun mielestä aika hyvä, että siitä huomaa myös sen, että on tosi vähän semmoisia aineistoja, jotka olisivat jotenkin turhia. Ja joskus laskettiin sitä, että käytännössä ei ollut semmoisia aineistoja ollenkaan, joita ei olisi koskaan tilattu. Oli joku, mutta ne oli yleensä sellaisia, että niissä on vaikka joku embargo, että tutkija on halunnut arkistoida sen aineisto, mutta vaikka väitöskirjatyö vielä kesken, ja sitten on sovittu, että tämä aineisto vapautuu käyttöön sitten vasta väitöksen valmistuttu, niin sen tyyppisiä ei tietenkään ole ladattu, mutta muuten hyvin käytettyjä nuo aineistot. Ja tästä mä puhuin jo, niin mä hyppään sen. No sitten se, että Ailassa, varmaan aika moni on siellä jo käynyt, jos ei ole, niin menkää ihmeessä. Siellä voi suomen ja englanninkielisiä kuvailuja, niitä metatietoja aineistosta ihan vapaasti selata ja lukea, ja itse asiassa ladatakin jopa XML-muotoisena, jos haluaa, jos nyt haluaa lukea XML-tiedostoja, niin sekin on mahdollista. Ja joistain aineistoista on ruotsinkielisetkin, mutta aika pienestä osasta, lähinnä sellaisista, jotka
on ollut, jotka, jossa se datatiedosto on ruotsinkielinen, niin sitten se kuvailukin on myös ruotsiksi, mutta se on sen lisäksi myös suomeksi ja englanniksi. Ja kvanttidatoista tosiaan käännetty jo se yli 300, että toi noin, niin paljon niitä on tavallaan mennyt, koska niitä käännetään enemmän sitä pyydettäessä. Se on hyvä huomata ja liittyy tähän datan avaamiseen, että niillä aineistoilla on käyttöehtoja. 48 aineistoa tällä hetkellä meillä on sellaisia, että on vapaasti käytettävissä, eli silloinkin me itse asiassa ihan meitä varten kysytään jonkunnäköinen sähköpostiosoite ja sitten kysytään ihan lyhyesti, että mihin aiot käyttää sitä aineistoa. Mutta me ei esimerkiksi tarkasteta sähköpostiosoitetta, että se voi olla akuankka, että Disneyland, ja se kelpaa meille. Mutta täytyy joku, että tavallaan koneellisesti siihen on vähän hankalampi päästä niihin käsiksi myös. Sitten suurin osa kuuluu tähän luokkaan B, eli niitä saa sinne rekisteröityneet, Ailan rekisteröityneet asiakkaat ladata sieltä ihan yhdellä klikkauksella tutkimukseen, opetukseen ja opiskelun käyttötarkoituksiin. Ja me kysytään sitten, kun rupeaa sitä aineistoa ladata, niin me kysytään, mihin käytät ja kuvaile lyhyesti se projekti. Mitään pitkiä projektisuunnitelmia ei tarvitse olla, mutta tämmöiset perustiedot kysytään. Sitten tosiaan suurin osa aineistosta kuuluu tähän luokkaan, että saa käyttää tällä yhdellä klikkauksella. Sitten meillä on 160 sellaista aineistoa, jossa on määritelty, että saa käyttää vain tutkimukseen. Että niitä ei voi siis esimerkiksi harjoitustöihin, menetelmäopetuksen harjoitustöihin ottaa. Ja tämä on siis sellainen, joka yleensä on sen tutkijan asettama ehto, että he on toivonut, että näin on, eikä me ruveta tutkijoiden kanssa tästä tappelemaan. Me tietenkin mahdollisimman paljon haluttaisiin, että olisi noita A- ja B-tason aineistoja, koska harvoin tuossa C-tason, siinä joskus voi olla lainsäädännöllinen ehto, että se menee C-tasolle, mutta usein se on sitä, että tutkija haluaa vielä vähän rajoittaa sitä syystä tai toisesta. Ja sitten on näitä D-aineistoja, jotka on vain sen alkuperäisen tutkijan tai sen aineiston luovuttajan luvalla käytettävissä. Ja näissä on yleensä sitten jonkunnäköistä lainsäädännöllistä asiaa, tai sitten se on ehkä sellainen, että se on vielä se tutkimusprojekti käynnissä, ja sen takia halutaan pitää ne, niin kuin pitää tarkempaa seulaa sille, että kuka sitä aineistoa voi käyttää. Mutta niitä on koko ajan vähemmän, ja me pyritään tietenkin siihen, että ne olisi näitä A- ja B-aineistoja yleensä. Sitten näiden aineistoja, kun mä sanoinkin, että niitä on vähän laidasta laitaan, niin tässä on näitä tyypillisempiä aihealueita, ja kuten niin näkyy, niin se on elämän lapsuudesta vanhuuteen ja kaikkea sillä välillä, asenteita ja mielipiteitä yleensä. Että melkein löytyy mihin aiheeseen tahansa jonkunnäköinen aineisto. Se, mikä oli yksi tietopalvelukysymys, mihin ei oikein löytynyt aineisto, oli se, että ainakaan meiltä, eikä sitten ilmeisesti oikein paljon muultakaan, että kuinka paljon Suomessa on lemmikkejä, kuinka moni omistaa lemmikin ja mitä sitten toi noin, minkälaisia asioita tekee sen lemmikin kanssa, niin se tuntuu olevan sellainen tieto, josta ei ole kauhean tarkkaa tilastotietoa, koska ilmeisesti tämä tutkija oli yrittänyt etsiä myös niin kuin muista lähteistä kuin meiltä sitä. Tämä on Ailan etusivusta kuvakaappaus, ja Hannele olisi varmaan voinut ihan live-demonkin pitää, mutta mä tyydyn nyt näihin kuvakaappauksiin. Tämän näköinen, ei nyt ehkä mikään sellainen mediaseksikäs, mutta varmaan ihan toimiva. Ja siinä on nämä perusjutut, että jos kirjaudu Ailaan, valitse sopiva aineisto ja klikkaa ja saat sen ja täytä pari kysymystä, että mihin käyttötarkoitukseen ja kuvaile lyhyesti ja sitten saat aineiston. Ja miten sinne rekisteröidytään, niin tutkijat on yleensä yliopistotutkijoita tai muissa sellaisissa organisaatioissa, missä tämä HAKA-luottamusverkosto pelaa, niin silloin ihan siellä kotiorganisaation käyttäjätunnuksella voi sinne rekisteröityä. Jos tämä ei ole mahdollista, esimerkiksi meidän kansainväliset asiakkaat, ulkomailta tulevat tai muut, niin silloin voi hakea käyttäjätunnusta meidän asiakaspalvelusta. Toi HAKA-rekisteröityminen on niin kuin semmoinen, se on heti valmis, sen kun teet sen. Jos hakee meidän asiakaspalvelusta käyttäjätunnusta, niin se kestää muutaman päivän, että me prosessoidaan se ja luodaan se käyttäjätunnus. Ja itse asiassa aika paljon meille tulee kyllä itse asiassa HAKA-asiakkaita, jotka ei vielä ymmärrä, että he on HAKA-asiakkaita. Että se on sitä, meidän välillä on tiedotuksessa mietitty, että miten me, niin kuin, että jos se ei vielä kerro, että on HAKA-asiakas, niin tutkija ei vielä ymmärrä, että hän on HAKA-asiakas, että miten se niin kuin kerrotaan sillä vielä selkeämmin. Mutta sekin on varmaan asia, joka sitten vuosien varrella niin kuin ongelma, joka ratkeaa tavallaan itsestään. Että. No sitten se Ailas voi niihin aineistoihin tutustua, niin kuin mä sanoin, siellä on toi etusivu on tavallaan tuommoinen aineistoluettelo. Ja siinä on tuoreimmat aineistot aina ensimmäisenä. Tämä ei ehkä näy kovin hyvin, mutta sitä voi sitten sitä luettelua esimerkiksi
järjestää kielen, kuvauksen kielen mukaan tai aineistonumeron mukaan. Mä en tiedä, tekeekö sitä kukaan muu kuin tietoarkistolaiset, että ne haluaa aineistonumeron mukaan järjestää, mutta meille se on tärkeää. Aineiston nimen mukaan. Sitten se saatavuusluokka, se on aika tärkeä. Onko se sitä A, B, C, D? Jos olet tutkija, joka on just nyt tekemässä tutkimushakemusta ja tarvii jonkun tiedon, tai jos olet opiskelija, jonka deadline oli eilen sille harjoitustyölle, niin silloin se on parasta, että se aineisto on siinä luokassa A tai B, että sen saa heti käyttöönsä, ei tarvitse odotella mitään. Aineiston tyyppi, eli kvantti tai kvali, ja sitten se, että milloin me on julkaistu tämä kuvailu täällä meidän sivuilla, tai tämä aineisto Ailassa. Ja siellä on tämmöinen haku, ja me suositellaan, että käyttää tuota vapaa tekstihakua, koska ja kysymystekstihaku on ihan ok, mutta sitten se edistyneempi haku on vähän hankalampi, ja sitten jossain muissakin hakukentissä on vähän ongelmia, tunnettuja pukeja. Tämä haku on uudistumassa tässä ihan lähiaikoina. Mutta jos nyt menette sinne, niin me suositellaan, että haet tuolta vapaa tekstistä. Sinne voi kirjoittaa mitä vaan, ja tuloksiksi tulee ei mitä vaan, vaan todennäköisesti just niitä aineistoja, mitä haluat. Ja sitten kun löytyy, tässä on esimerkkinä tämmöinen ISSP 2013 aineisto, se on ihan tämmöinen perussövi, aiheena on ollut kansallinen identiteetti. Ja se aineisto on siellä hyvinkin tarkkaan kuvailtu ja se metadata on siellä saatavilla. Siinä on tämmöinen lyhyt yhteenveto, välilehti ensin, sitten siellä on tämmöinen koko kuvailu, muuttujat. Sitten me dokumentoidaan se, että liittyykö siihen julkaisuja. Jos se on joku jo käyttänyt sitä aineistoa ja julkaissut jotain tuloksia siitä, niin me kirjataan ne tänne. Ja tietenkin siinä on se, että me tutkijoiden pitää, ne jotka saa meiltä aineistoja, niin niiden pitää ilmoittaa meille niistä julkaisuista ensin. Ja sitten siinä on tuommoinen lata-aineisto. Ja tämä muuttuja-välilehti, mä en nyt muistanko tässä siitä, oma slaidi on. Meidän kokemuksen mukaan tämä on se tieto, mitä tutkijat haluaa, että mitä muuttuja siellä on, ja tämä näkyy valitettavan huonosti. Mutta siellä on joka ikinen muuttuja, on se kysymysteksti, mikä on ollut kyselylomakkeessa, silloin kun on kerran kvantitatiivinen aineisto kysymyksessä. Sitten on ne vastausvaihtoehdot, niiden numerot, jos niillä on ollut numero, ja sitten vielä se suorat jakaumat. Niin ne näkee täältä, ja näihin voi kohdistaa hakuja. Jos nyt haluaa vaikka tietää, että mitä mieltä suomalaiset on ollut Paavo Väyrysestä tai Paavo Lipposesta, niin voi hakea vaikka sanalla Lipponen ja sitten saa semmoiset kysymykset tuloksiksi ja voi katsoa niitä. Ja sieltä pääsee sitten siihen aineistoon ja voi sillä haarukoida, että onko tämä semmoinen aineisto, joka hyödyttää minua juuri minun tutkimuksessani. Ja tässä olisi ehkä jotain toiminnallisuutta slaidissa tai ei, mutta tässä voi helposti voi vertailla myös niitä toiseen vastaavaan aineistoon sitten. Ei ehkä ihan niin helposti, mutta kuitenkin. Ja vielä se aineiston lataaminen, niin siellä on tämmöinen nappi, lataa aineisto, silloin kun olet siellä rekisteröitynyt ja olet kirjautunut sinne, ja tämä on B-luokan aineisto, niin siellä näkyy lataa aineisto. Siitä kun klikkaa, niin sitten se aineistopaketti tulee omalle koneelle, tiedostot zippipakettina. Ja tässä me muistutetaan siellä sen jälkeenkin, kun on painanut tätä lataa aineistonappia, niistä käyttöehdoista, että nämä aineistot ei maksa mitään, mutta vastikkeita me silti halutaan, ja ne vastikkeet on sitä, että pitää ilmoittaa meille siitä, mihin on aineistoa käyttänyt, ja että myös esimerkiksi hävittää sen aineiston sen käytön päätyttyä. Ja tässä onkin slaidi tästä julkaisutiedosta, eli tämä on tosi tärkeä, että pystytään sitten sanomaan, että kuka on aineistoa käyttänyt, ja myös niille, jotka haluaa käyttää sitä aineistoa, ne näkee, että mihin sitä on käytetty aikaisemmin. Ja nämä sisältää tiedot sellaisista julkaisuista, jotka tutkijat on ilmoittanut meille. Että siinä on se heikko kohta, mutta me kyllä muistutetaan niitä aineiston saajia säännöllisesti, että olet saanut aineiston, onko sinulle tullut julkaisuja, ilmoita meille, ole hyvä. Sen lisäksi, että se aineiston käyttäjä ilmoittaa meille niistä julkaisuistaan, niin täytyy tietenkin sitoutua niihin meidän käyttöehtoihin, jotka ei ole mitenkään kohtuuttomia. Sitten pitäisi ilmoittaa meille, jos huomaa aineistossa jotain virheitä tai puutteellisuuksia, ja kyllä tutkijat ilmoittaakin. Ja sitten siitä aineiston tietoturvallisuudesta. Vaikka ne on periaatteessa anonymisoituja, niin kuten sanottu, niin kyllä siellä havaintomatriisissa aina on mahdollisuus, että voi tunnistaa. Eli ei niitä siis teoreettinen mahdollisuus, että voi tunnistaa, niin ei niitä voi jättää ihan noin vaan lojumaan sitten. Ja sitten jos haluaa käyttää aineistoa johonkin muuhun tarkoitukseen, että alkaa uusi tutkimus ja haluaa käyttää sama aineisto, niin siitäkin pitää ilmoittaa meille, että saadaan tilastot kuntoon. Ja tässä on vielä lyhyesti nämä eniten ladatut. Mä mainitsin jo tuon demokratisoitumisen mittarit, Tatu Vanhasen aineisto ja toi
Toinenkin toi demokratisoituminen ja valtaresurssit on Tatu Vanhasen aineistoja, ne on niitä avoimia A-luokan aineistoja. Ja sitten on näitä vaalitutkimukseen liittyviä, mutta myös nuorisobarometri on Evan asennetutkimukset. Se on pitkä sarja ja tämä tuorein on siinä eniten ladattu, mutta myös ne muut on aika käytetty ja niin kuin näkyy toi vuoden 2014 tämä on tuolla listalla myös. TEMin aineistot, työ- ja elinkeinoministeriön aineistot ja sitten tosiaan on myös käytettyjä. No sitten ihan lyhyesti, että Ailaan on tulossa tämmöinen muuttoja- ja kysymyspankki ja siinä yhteydessä sitä haku uudistetaan. Ihan tarkka aikataulu en osaa antaa, mutta sanoisin, että tämän vuoden aikana kuitenkin, että se varmasti paranee aika paljonkin. Sitten siihen on tulossa semmoinen osa, jonka avulla tutkijat voi luovuttaa aineistonsa Ailan kautta meille. Tällä hetkellä ne tulee vähän eri väyliä, ne voi tulla sähköpostiliitteenä tai tosiaan, kun mä kuvailin tuolla, että välillä mennään ihan tutkijan sinne työhuoneeseen ja katsotaan sieltä koneelta yhdessä, että mitkä olisi ne tiedostot, jotka olisi hyvä meille toimittaa. Mutta tämä tämmöinen palvelu tai itsepalvelu, että sitä kautta voi lähettää sen aineisto ja dokumentaation meille. Ja koko ajan tulee uusia aineistoja ja se, että ollaan arkisto, ei tarkoita, että meidän aineistot on mitenkään vanhoja kaikki. Meidän vanhimmat aineistot on 70-luvun alusta muistaakseni, semmoisia, jotka on tavallaan säilynyt sen takia, semmoisia sähköisiä aineistoja, jotka on säilynyt sen takia, että niitä on käytetty. Esimerkiksi tämmöisiä aineistosarjoja puolueiden ajankohtaistutkimuksista, niin ne on ollut koko ajan aktiivikäytössä ja sitten Helsingin yliopiston valtiotieteen valtio-opin laitoksella, en tiedä mikä organisaation nimi on nykyään, niin siellä on ollut yksi ihminen, joka on huolehtinut niistä, ja koska tutkijat on käyttänyt niitä, niin ne on säilynyt, ne on konvertoitu aina uuteen tekniseen formaattiin ja sillä lailla. Mutta muutenhan näitä vanhoja aineistoja 70-luvulta on tosi vähän. Erik Allard on omat aineistonsa arkistanut aikanaan Tanskan tietoarkiston, kun ei kerran Suomeen semmoista tullut, niin ne me on saatu sieltä Tanskasta sitten tällä lailla kotiin, että ne on nyt meillä. Pääosa aineistosta on varmaan 90-2000-luvulta, ehkä 2000-luvulta eniten tällä hetkellä. Ja tosiaan ihan tuoreita, niin kuin nuorisobarometri 2015, tämmöinen maanpuolustusaineisto 2015 ja muita, niin on siellä saatavilla. Että ne on itse asiassa aika semmoisia, monet semmoisia jopa ihan korkkaamattomia siinä mielessä, että niistä ei ole tehty tieteellistä tutkimusta. Esimerkiksi just toi MTS-aineisto on sellainen, että se on tämmöinen selvitysaineisto, tämmöisiin viranomaistarkoituksiin enemmän kerätty, mutta siitä voi hyvin tehdä kyllä tutkimusta. Sitten vielä meidän metadata on siellä Ailassa ja sieltä voi ladata niitä yksittäisiäkin XML-tiedostoja, jos haluaa. Mutta meidän ne kaikki aineiston kuvailut on saatavilla meidän verkkosivuilla yhtenä pakettina ja sieltä voi niitä kuka tahansa hyödyntää. Ne on esimerkiksi tuolla Etsin katalogissa, joka on kansallinen ATT-palvelu katalogi kaikille tutkimusaineistoille. Ne on siellä, ne meidän aineistokuvailut. Sitten ne on Finna-hakupalvelussa, toivottavasti olette Finnassa käynyt. Kirjastojen, museojen, arkistojen yhteinen portaali. Ja sitten esimerkiksi kaupallisista käyttäjistä niin Thomson Reuters on imuroinut meidän metadatat tuonne Data Citation Index -vitetietokantaansa. Ja varmasti voi olla jotain muitakin, mutta eihän me niistä tiedetä, koska niitä saa ottaa siellä ilman, että meille mitään ilmoittaa, kunhan vaan viittaa meihin. Se oli oikeastaan Ailasta. Sitten mä haluan vaan mainostaa meidän tulevia tapahtumia, kun tässäkin on ollut kysymyksiä tästä tietosuojasta ja etikasta, niin torstaina 17.3. täällä Tampereella, niin on itse asiassa tässä samassa salissa jopa, niin tietoarkisto ja ATT-hanke järjestää yhdessä tämmöisen lääke- ja terveystieteen tutkimuksen tietosuoja nyt ja tulevaisuudessa -seminaarin, jossa varmaan saa ainakin joihinkin kysymyksiin vastauksia. Tähän ja sinne tulee Reijo Arnio myös puhumaan ja siellä on muutenkin lakimiehiä paikalla, että ehdottomasti jos nämä kysymykset kiinnostaa, niin sinne kannattaa tulla. Se tilaisuus on maksuton, sinne pitää ilmoittautua kuitenkin. Ja sitten meillä on Ailaan liittyen aina syksyllä meillä on kerran ollut, mutta se on jo perinne, niin Aila-seminaari. Viime vuonna se oli Ailan päivänä 17.9., mutta tänä vuonna Ailan päivä osuu viikonlopulle, niin me päädytty pitää se sitten torstaina 15.9. Siellä puhutaan Ailasta. Ja siellä me jaetaan sitten tämmöinen aineistonhallintapalkinto myös. Eli siihen on vielä pitkä aika, mutta että kannattaa sinnekin tulla paikalle. Yleensä on tarjottu myös kahvit. Mutta tässä oli oikeastaan kaikki, mitä mulla oli Ailasta. Ja onko mä ylittänyt aikani? En tiedä. Luulen, että suurin piirtein just ajoin.
markkinoissa kaiketi tällä hetkellä. Avaamme jälleen kysymyksille hetken aikaa, mutta kun mulla on mikrofoni, niin mä en täysin voi olla hiljaa, kun sä puhuit niistä lemmikkieläimistä. Niin mä muistelin, että mä oon nähnyt tämän kysymyksen jossain aikaisemminkin ja katsoin tuossa, että mä olen itse kansainvälisen ajasistorganisaation puheenjohtaja tällä hetkellä, joka muodostuu erityisesti yhteiskuntatieteellisen alan ihmisistä, jotka datan kanssa on puuhastelleet, niin heidän postituslistallaan kysyttiin tässä muutama viikko takaperin, että mistä Amerikasta saisi tätä vastaavaa tietoa, ja ei se niin yksinkertaista ollutkaan, mutta, ja maksutonta se ei ollut, mutta sieltä löytyy muun muassa tämmöinen Amerikan eläinlääkäreiden yhdistyksen omistajien demografinen vuosikirja, että ilmeisesti tämmöinen tieto lähde Suomeenkin vähintäänkin tarvittaisiin, että voitaisiin vastata tähän asiakaspalvelukysymykseen. Mutta nämä on siis universaaleja nämä kysymykset, se ilmiselvästi tutkimusaiheet myöskin. Mutta onko Ailasta tai muusta tähän liittyvästä kysymyksiä? Me sujuvasti kohta jatkamme sitten Anna-Leenan esityksellä. Etäpääkö sieltä on valmiina? Joo, täällä oli etänä tämmöinen kysymys nimimerkkiä. Eli jos tallentaa nyt arkiston aineiston esimerkiksi SPSS tai Word-tiedostona, muuttaako tietoarkisto niitä tulevaisuudessa johonkin uuteen formaattiin, jos tallennusmuodot uudistuvat? Ja jos tulevaisuudessa käy niin, että ohjelmistot muuttuvat eivätkä enää avaa tämän vuosikymmenen tallennusformaattia, häviääkö aineistot tai muuttuvatko käyttökelvottomiksi? Niin, jos ne on tallennettu tietoarkistoon, ne säilyy. Siis tämä on meidän perustehtävä, että me säilytetään nämä sähköiset aineistot, me konvertoidaan niitä tarvittaessa, me seurataan sitä kehitystä, että mikä on se optimaalinen formaatti. Ja me ollaan mukana myös näissä kansallisissa pitkäaikaissäilytyshankkeissa, niin kuin KDK ja ATT, nämä pitkäaikaissäilytysjutut. Että joo, se aineisto katoaa, jos se on siellä tutkijan koneella, niin se katoaa varmasti. Jos se on tietoarkistossa, niin se säilyy varmasti. Että toi noin. Ja säilyy, vaikka nyt tosiaan me ollaan ihan... Jos joku on oikein kiinnostunut, voi käydä lukemassa meidän arkiston muodostussuunnitelmaa, joka on pitkä dokumentti meidän verkkosivuilla. Siellä on kuvailtu, miten me ollaan varauduttu erilaisiin skenaarioihin, kauhuskenaarioihin. Jos nyt vaikka tulee isot tulipalot tai pommitukset Tampereelle, niin kyllä ne aineistot silti säilyy. Että toi noin. Mutta joo, sitä varten me ollaan olemassa, että nämä sähköiset aineistot säilyy. Olemme ilmeisesti aika hyvin täyttäneet tiedon tarpeet. Mä vastaan kysymyksiä, joita kukaan ei ole kysynyt, mutta koska se on usein kysytty tämmöisissä tilaisuuksissa, niin siltä varalta, että joku miettii, mutta ei kehtaa kysyä. Eli se, että mitä varten Ailasta voi ladata aina yhden aineiston kerrallaan, miksi siellä on semmoista ostoskoria, mihin voi kasata kaikki 1200 dataa ja ladata ne kerralla. Se ei olisi ehkä edes järkevää, mutta keskeisin syy on siis siihen, että aineistot on saatavilla aina kunkin aineiston käyttöehtojen mukaan. Eli jos koriin keräisi kymmenkunta aineistoa, niin voi olla, että niihin pätee erilaiset käyttöehdot. Toista voi käyttää tutkimukseen ainoastaan, toista ei, tai on jotain muuta, niin siksi yksi kerrallaan, että voidaan niin kuin tämä osuus, mitä me ollaan tutkijoille luvattu siitä käytöstä, niin täyttää.